Me on totuttu seuraamaan pyörän ketjun kulumista ja mittaamaan sen venymistä, mutta entäs sitten nämä rataspakat? Voisiko niidenkin kulumista seurata jotenkin muuten kuin silmämääräisesti? Niin morjesta. Kun me pyörällä ajetaan, ketju pyörii, välittää voimaa rattaisiin, niin paitsi se ketju, niin kyllä ne rattaatkin ennen pitkää kuluu, vaikka me vaihdettaisiin se ketju ajoissa uuteen. Me on aikaisemminkin puhuttu signaaleista, joilla silmämääräisesti pystyy katsoa, miten rattaat on kulunut. Ne piikit menee terävämmäksi, kääntyy pikkasen menosuuntaan päin ja myöskin sitten se piikkien välissä oleva laakso lähtee menee leveämmäksi. Mutta se on kumminkin, varsinkin tämmöisillä nykyaikaisilla rataspakoilla, jossa nuo piikit on joka tapauksessa ihan uutanakin jo hyvinkin muotoiltuja sen vaihtamisprosessin edistämiseksi, niin se silmämääräisesti sen pakan kulumisen seuranta on hankalaa, tai sitten kun sen huomaa silmällä, niin se on jo tosi kulunut. Et sen huomaa sitten jo melkein ajossakin, että lähtee ketjupomppiin ylitse ja antaa periksi rasituksen alla. Niinpä saksalainen Rohloff on kehittänyt tämmöisen työkalun nimeltään se Rohloff HG Check, jossa nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan on pätkä tämmöistä Ultegra 10 ketjua ja sitten vipuvarsi, jossa pää on muotoiltu vähän niin kuin toi ketjun lenkki. Vaikka ei tälläkään nyt mitään varsinaista mittaustulosta saada aikaan, niin kyllä tällaisen pystyy konkretisoimaan ihan eri lailla kuin silmämääräisesti. Tämä HG Check on siis tarkoitettu Hyperglide-sukupolven pakoille, joiden lehtien lukumäärä on 10, 11 tai 12. Eli paitsi Shimano, niin myöskin kaikki muut HG-yhteensopivat, esimerkiksi Ramin pakat. Tästä löytyy sitten semmoinen vanhempi versio kuin HG IG Check. Ja se IG Check ei siis viittaa Instagram-profiilin tsekkaukseen, vaan Interactive Glideen, joka oli standardi ennen HG:ta Hyperglidea. Ja se IG Check toimii 6, 7, 8, taitaa toimia 10-lehtiseen asti. Ennen IG:tä oli sitten taas Uniglide, UG. Pitäisikö näistäkin tehdä joku oma videonsa? Mutta joka tapauksessa. Mulla on tässä 10-vaihteisen maastopyörän pakka. Tämä on se mun Konani ensiasennuspakka. Ja sitten tuon mun Canyon maantiepyörän ensiasennuspakka. Ultegran pakka, jolla mä tiedän, että on ajettu 16,5 tonnia. Tuolla SLX:n maastopakalla on kilometriä ehkä joku 5-6 tonnia. Mutta niin kuin tiedetään, niin maastoajo ja olosuhteet on kovin erilaiset niin kuin voimansiirron kulumisen kannalta, niin kuin varmaan kohta nähdään. Eli jos me ensin katsotaan vaikka tällä 10-pakalla maastopakalla, niin tätä menetelmää, mitä mä nyt käytän, voi käyttää rattaalle 12-21 piikkiä. Ja tässähän se on 2824, tuossa on 21. Eli tämä on niin kuin suurin, mitä tällä pystyy kattoon. No, tämä skaalahan se yleensä on se, joka kuluu, toki pienempikin, mutta sitä ei pysty ihan fyysisistä syistä tsekkaamaan. Mutta käytetään näin, että laitetaan tämä ketju tänne rattaille. Kokeillaan ensin, että ei se ota niin kuin naapurin rattaisiin kiittää meidän ketju. Jätetään se noin ja kiristetään täältä vivusta ketjua kireelle ja katsotaan, tarvitseeko tämä voimaa. Tarvitsee tämän viimeisen lenkin pistopiikille. Eli sehän tarkoittaa sitä, että nuo piikit antaa periksi niin paljon, kun me täältä vedetään, että tämä joutuu rasitukselle selvästi. Tämä on tuolta pienempi ratas esimerkiksi. Tämä on pienin, mitä tällä pystyy tsekkaamaan tästä pakasta. Niin oikeastaan sama vastaus. Aika lailla on vastusta tässä. Ja tuossa testatessa niin kiristetään tätä työkalua siihen suuntaan, kun se ketju kiristyy ajaessakin. Eli tällä päältä katselen myötäpäivään, koska ne piikit tosiaan kuluu epäsymmetriseksi, niin silloin se näyttää niin kuin oikein. No se nyt menee oikeastaan luonnostaan, jos sulla on pakka tällä, että yläpuolelta katsot ja työkalun tekstit ja vipuun ylöspäin, niin silloin se menee itsestään oikein. Jos katsotaan toi 11 maantiepakka, otetaan sieltä kanssa tämmönen vähän isompi esimerkki ensin. Katsotaan, että se on oikealla kohtaa, että silloin on edes mahdollista mennä. Kiristetään. Kyllä siinäkin on samalla lailla.
Ei ehkä ihan niin paljon kuin tuolla maastopakalla, mutta samaa vikaa. Joskus voi kokeilla sitäkin, että koittaa sitä samaa ratasta vähän toisesta kohtaa, koska tosiaan näissä on näitä muotoiluita, niin sekin voi vähän hämätä. Eli katsotaan tuosta toinen piikki samalla lailla, mutta vastaus on kyllä sama. Loksahtaa. No sitten kun mennään tänne pakan toiseen päähän, otetaan tuosta pienin, mitä me voidaan tästä pakasta katsoa. Sama juttu, kiristetään, niin tämä menee ihan näin. Vaikka mä kuinka lisään tänne voimaa, niin tässä ei ole mitään ongelmaa. Eli tämä ratas on lähes kuin uusi. Tämä toiseksi pieni ratas, vaikka tällä on näyttö 16 500. Että ne kuluneet on tässä vähän ylempänä. Tämmöisellä irtopakalla tätä joutuu vähän niin kuin samalla pistää vastaan, mutta voidaan katsoa vaikka tuossa vielä kiekkoa, jossa on pakka kiinni. Niin tällaihan tämä on suht helppoa, koska tuo vapaarattaan kynsimekanismi tavallaan hoitaa sen kiinni pitämisen ja me voidaan vääntää täältä vivusta vaikka pinnoja vasten sitten. Ja kuinka paljon tähän voimaa pitää käyttää, niin noin 100 newtonia, eli aika paljon. Vastaa siis niin kuin tässä olisi tämän vivun päässä 10 kilon punnus. Ja täälläkin jo kulumaan, tämä on siis tämän mun gravelipyörän vaihtokiekot, katsotaan tosta vielä. No, tää on ihan vähän niin kuin tuo maantiepakkakin, eli tää ratas on ihan hyvässä kunnossa. Mutta täällä jo näkyy kuluma. Tämä työkalu on tarkoitettu myös 12-lehtisille pakoille, ja mä kokeilin sitä ton, joka nyt tietysti ei kulumaa vielä ole tuossa pyörässä, mutta niin kuin periaatteellisesti, niin tässä tulee jo ongelmaksi, että koska tämä ketjunpätkä tässä työkalussa on 10 ketju, niin se 12 rattaiden väli on niin kapea, että se täytyy tosi tarkasti se työkalu täriä siihen, että ton efektin sen viimeisen lenkin suhteen saa niin kuin ilmenemään, ettei se laahaa siihen naapurin rattaaseen tämä ketju. No sehän on tietysti taas korjattavissa sillä, että vaihtaa tämän 10 ketjun pätkän tilalle vaikka 12 sen, kun se vaan tuossa on niitillä kiinni. Tämä lenkkien jakohan on aina sama se puolituumaa. Tai miksei joku kätevä emäntä tai isäntä tee koko työkalun alusta asti itse. Niille yli 21 piikkisille ohje on se, että pistää tämän ketjun vaan siihen ympärille ja vääntää ja katsoo, että hyppääkö se yli. Mutta senhän sä huomaat jo ajaessakin sitten, koska se on ihan sama tilanne tavallaan, että siinä ei ole niin kuin mitään oikeastaan lisäarvoa tällä työkalulla. Mutta kuten sanottu, niin sieltä pakan pienemmästä päästähän ne rattaat yleensä ensinnä lähtee kulumaan. Ja siihen tämä on kyllä hyvä toimiva peli. Mutta nyt ainakin tiedät, että tämmöinenkin keino ja työkalu on olemassa tuon rataspakan kulumisen seurantaan, joka tosiaan noin silmämääräisesti ja muilla keinoin on vähän mysteeri. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi! Ja muistutus vielä, että jos sä päädyt vaihtaa rataspakkaa, niin tietysti sitten myöskin aina uusi ketju, koska muutenhan se sun kulunut ketju lähtee syömään sitten sitä utuvasta rataspakkaa.